Ja oikein paljon tervetuloa uuden videon pariin, se on Jampa tässä ja NR jatkuu taas pienen tauon jälkeen. Sen verran aikaa kerkes edellisestä videosta kulua, että kerkes mennä tonnitilaissa rikki. Tasapuolisesti iso kiitos siitä joka ikiselle teille, jotka näitä videoita kattelee ja vaikka et ois tilaajakaan, silti oot täällä ollut vähän niinku osana tätä tarinaa, joka on joku pari kolme vuotta sitten alkanut ja semmonen pienimuotoinen, aika rajatun tavoite on nyt sitten täyttynyt ja kohti seuraavaa tonnia lähdetään kulkemaan. Ei kuitenkaan sen suhteen mitään painetta tehdä omaa juttua ja jatketaan pelivideota. Nyt lähdetään purkaan tätä surullista kautta eteenpäin. Tavoite ryysyistä rikkauksiin on mennyt aivan päin persettä ja edelleen näyttää erittäin pahalta. 40 peliä pelattu puolivälissä kautta omaan divisioonan QS 4 pistettä pudotuspeliviivaan. Viimeksi taittiin tilastoja kateellakin ja mun mielestä meillä ihan kohtalaisen hyvin toimii YV:t, AV:t. Sun muut tasakentällisiä ei oikein vaan pysytä kyvissä. Nyt viimeiset 3 peliä meillä on 3 voittoa. Sitä ennen onkin sitten ollut pitkän tappioputki. Mutta nyt voittoputkessa ei lähdetä tekemään isompia muutoksia, vaikka hyviä kommentteja tuli sinne, että rohkeasti vaan jos näyttää siltä, että puotaan kyyvistä, niin sitten vaan isketään lujasti kiinni treidimarkkinaan. Ja se nyt on oikeastaan se meidän toinen vaihtoehto, mikäli tässä ei päästä lähteä. Anderson on varmasti lähtemässä, siitä on kommentteja tullut, ja miehen otteisiin ei voi olla tyytyväisiä, kun Minttu on 30 verran, ja Dubois ei ole oikein säväyttänyt meikäläistä, joten nyt lähdetään lyhyellä tähtäimellä kattoon tätä, ja painetaan rohkeasti sitten sitä punaista nappulaa, ja laitetaan ukkua pihalle, mikäli homma ei toimi. Nyt tuosta muutama peli eteenpäin ottavasti jatketaan 4 ottelua. Voittoputki sitten tulee jo selkään Bostonilta. Voitetaan vielä Devils perään ja sitten jatkoilla takkiin Kolumbukselta. Varsinaisesti nuo pelit ei meitä hirveästi auttanut. Ero on pysynyt samana, mutta edelleen meillä on 3 ottelua vähemmän pelattuna kuin Krakenilla. Pahalta näyttää. Nyt tässä välissä muistinkin sen, että on tullut kommenttia siitä myös, että Blomqvistille voisi hankkia jonkun tuuraaja ikään kuin, tai Swaymanille se tuuraaja tulisi ja Blomqvist lähtisi farmiin vielä kasvamaan vähän korkoa. Pikkusen vaikealta näyttää tällä hetkellä vapaiden pelaajien markkina. Täällä ei kyllä ole sitten niinku ihan ketään, ketään voitaisiin kuvitellakaan kakkosvahiksi. Mietin, että jos joku kokenut kakkoskassari saataisiin halavalla, niin sitä voitaisiin lähteä etsimään kyllä. Mutta nyt ei pysty kyllä kaikkia trade-assetteja käyttämään, koska pieniä ajatuksia on tuota tulevaa varten. Ensin Blackwood, siinähän olisi AHL se Blackwoodi pelaa. Jumalauta. Mä ajattelen Blackwoodi kakkoseksi. Kylläkään se sen verran täyttää mittoja, jos ne vaan Anaheimin haluaa sitä päästä irti. Sehän se on se suuri kysymys. Meidän trade-pikit on tosiaan aika vähäisiä tässä. Mutta koitetaan nyt tosta vaikka vitosta Blackwoodiin. Häh, ei mene mukaan pelkkä vitonen läpi. Kolehmainen, vitonen ja 7. Blackwood olisi ollut kyllä mielenkiintoinen palanen tuohon kakkosveskariksi kaverille vähän niinku uusi alaku, kun nyt pelaa AHL:ssä. Rantapallo Jonesi olisi täällä. On muuten pelannut ihan kohtalaisen hyvän kauan. Herranen aika. No siitähän me haetaan. Koitetaan sitä jälleen siihen samaan se vitoseen, vaan onkaan tuo nyt vuoden jälkeen, mutta koitetaan siihen kuitenkin postonumis. Liian vähän. Aivan. Katsotaan, että liian paljon. No, joutaan Jonesikin unohtaa tässä vaiheessa sitten. Pärsi Kemperi, jos siitä piettäis palakkaa Washingtoniin, niin se voitais ottaa tuolta. Koitetaan kutospikkiä. Se kivoilee jopa vähän liikaa Kemperistä. Sillä on kuitenkin ihan hyvät statsit tälle kautta, jos miettii. Ei ole läheskään riittävä. No Jake Allenilla ei olisi paha sopimus. Koitetaan sieltäkin saada vähän palakkaa pidettä Winnipegillä. No ei sitten, jos ei pistä yhtään palakkaa, niin mennäänkö läpi? Se menee läpi. Jake Allen, kaveri kyllä on rutinoitunut kakkosmaalivahti ja siinä määrin on oikeastaan niin kuin enää päähän tähän meidän tilanteeseen. No niin, sitten taas jatketaan. Nakataas Allenille heti testiottelu vanhaan seuransa vastaan Winnipegiä. Kävi aika tämmönen klassinen trade nyt, että Alleni voi suoraan kävellä meidän pukukoppiin, kun tulee hallille tänään. Siitä voi sitten liittyä matkaa. Annetaan nyt pari peliä suoraan aikaa, miten käy Winnipegia vastaan. 2-1 tappio tulee, ei montaa maalia mene, mutta tappio on tappio. Ja tappio tulee myös Ottavalta. Nyt alkaa näyttää erittäin vaikealta meidän chanceit jo playoff kevääseen. Koitetaan vielä välissä ketjun muutoksilla hoitaa tämä homma. Paljon jos meillä on pelieroa. Edelleen 3 peliä.
pisteero on nyt playoffiin vaan 7 pistettä. No puoli kautta tietysti pelaamatta, mutta alkaa olla isoja eroja. Annetaan muutama matsi nyt aikaa kuitenkin vielä. Sieltä taas tappio, Mark Staali vapautuu, ei oteta Staalia. Miltäs meillä näyttää sitten ottelukalenteri? Täällä on pari voittoa onnistuttiin ottaa siitä. Kingsi ja Chicago kaatuu, joten vielä on käytännössä mahdollista roikkua. Maaliverkko me soi aivan liian usein. Niin, periaatteessa me ei vielä lähdetä tekemään mitään. Me joudutaan lopumaan meidän hyökkäyksestä, jos me nyt lähdetään tekemään sitten puolustuksen muutoksia. Vegas sieltäkin turpaa. Kylläpä se nyt näyttää siltä, että me lähdetään kauppahommiin. Käydään vielä tarkistamassa, että meillä ei vaan kukkaan vahingossakaan ole alkanut pelaa tilastollisesti paremmin. Keller johtaa selkeästi pistepörssiä. Pusnevits Hissier siellä aika samoissa lukemissa toisena ja kolmantena. Eli Keller ei saa apuja tällä hetkellä maalintekoon ollenkaan. Rasmus Andersson ei ole kerännyt enempää miinusta, mikä on jopa pienehkö yllätys. Peterkkala -27 kanssa edellisikin tosiaan siellä lähempänä 30 viimeksikin. Kendre Miller kanssa -29. Pakkasta on tilastosaksi samaan verran kuin Kälkärissä tällä hetkellä kesken tammikuun. Joten tietysti me voitaisiin toivoa yleisölle mukavampia kelejä ja lähteä suorilta vaihtaa sitten ukkoa joukkueesta pois. Se voi myös lämmittää ihan kaupunkilaisten mieltä. Ajatus mikä mulla oli, että Misa tulee ensi kaudella kokoonpanoa, me voidaan dupua heittää pois, kun se ei ole ollut läheskään riittävän hyvää tällä kaudella. Ja sitten me voidaan heittää Rasmus Andersson kanssa vekeä, jos se joku vaan haluaa. Ja puolustustaan me lähdetään suorilta sitten etsimään. Moritz Seider voisi olla mielenkiintoinen nimi, mutta vähän huonosti sopii meidän joukkueeseen. Joten ehkä täytyy jotakin muuta vielä miettiä välissä. Nemec voisi olla semmoinen tulevaisuuden haku. Toki tulee ottaa jossain vaiheessa isoa palakkaa. Samoin kuin Luke Hughes, mutta en tiedä, niihin voisi ehkä rahkeetkin periaatteessa ainakin riittää. Totta kai Quinn Hughes olisi mieletön apu. Voihan me huviksen kokkele ja katsoa, kuinka kauas jää. Kauas palakka toka ei riitä. Luke Hughes, olisiko siinä? Se ei ihan mene sekään päikseen. Jos me tuohon tarjotaan vielä kolmonen ja nelonen. Noin, siinä pieni nuorennus. Ja voitaisiin tupuuallakin saada vielä vaikka ja mitä, sillä kuitenkin on vähän vaihtoarvoa. Jos sinne saataisiin jotakin nuorta osaamista lisää, niin sehän olisi aika kova. Katsotaan, millaista kaveria tältä löytyy. Saataisiko me poldi tuolta mitenkään? Melkein maksan siitä jopa ykköskierroksen piki. Ei, poldia ei voi saa valitettavasti. Ei ainakaan meidän asseteilla. Tällaista Dawson Mercer, ketä ehdotettiin kanssa. Siinä voisi olla itse asiassa aika hyvä palan. Oikeaan laitaa. Vitsi. Näillä ei tietenkään ole sitten ketään. Palakkadumppaus äijiä. 4 miljoonaa sitä pitäisi vissiin ottaa sisään. Meillä on 3 loppuun soppari. 2 vuotta vielä ei onnistu. Tierney, sillä olisi vuosi. McLeod, vuosi. Vielä tarvitsisi jonkun ihan kevien jätkän tuohon. Hoffmanin voisi olla itse asiassa jopa helpompi sovittaa kuin vaikka McLeod tuohon. En halua sitä eroa. Sehän napsahtaa läpi. No oli mun mielestä ihan hyviä hakuja. Tuo Pusnevits on vielä kaupattavana oikeastaan. Joo. Jos nyt ei näillä ala tapahtua mitään, niin laitetaan ukkua sitten treidi rajalla vielä ulos. Meillä nyt tuli kaikkia turhia jätkiä tänne joukkue täyteen. Tän Cherry kakkoseen, Hoffmanin neloseen, Mercerin kakkoseen. Ei, sinähän on vanhat Devilsin miehet, mutta nyt ykkösiä. Mähän tyhjennettiin kun Devilsi, kun meillä on Hughesin täällä. Isoin kauppujen siivittämänä leitetään Allen maaliin, hypätään päivällä eteenpäin ja sieltä kalfuuteja tarjota ja meille vanha Tampa Bayn miestä. 80 overalli kaveri, olisi hyvän kokoinen kanssa. Devilsin vanhaan miehistöön, mutta aika vähän on pelejä. Tässä viimeiseltä 3-4 kaudelta se on itse asiassa Tampassa pelannut viimeksi. Onko toi nyt koronakausi, kun se on pelannut täyden kauden, joten ehkä futtia ei silleen. Toki ihan hyvä syvyyspuolustaja. Siinä mielessä voi jaottaa ja hakea sillä sitten joku pitospikki tuolta treidi-ikkunalta vielä. Rankkarata turpaa Dallasilta ja Allenkin on aloittanut meillä sitten 3 tappiolla tämä uransa. Ja hypätään helmikuun puolelle tuonne Rangers-peliin. Sieltä saa sitten Allen taas pelata seuraavan matsi. Winnipegille hävitää. Dawson Mercer. Ei mitään, Dawson ei hättää tässä kukaan mukaan kovin vakuuttavasti tällä hetkellä pelaa. Onko aika ottaa voitto pitkästä aikaa? No ei oo, Vegasta tulee tukkaa ja Penguinsilta tulee tukkaa.
paikkaan ja kausi sitä myöten sitten romu koppaa. Tämä ei vaan jostain sitä tämä Calgary, tämä ei lähe. Mä en oikein tiedä, mitä täällä pitäisi tehdä. Alle niin overallikin tippunut, onko se nyt pari pykälää tippunut, eikö se ollut 84. Voi olla, että muistan väärinkin, mutta tuntuu, että maksettiin siitäkin ehkä sitten vähän kuitenkin ylihintaa. Wolfi maaliin, Rangersin peli sieltäkin takkii. Philly pitkästä aikaa voittojen tielle, joten Buffalo sieltä takkii. Ja Jeremy Swayman palaa vihdoin. Vihdoin, kun kausi on käytännössä jo pelattu. Heitetään Wolfia nyt sen verran maali, että Swaymanin kerkiä tuosta tervehtyä hyvin. Ei, muutama voitto tullut. Hieno uutinen, että Swayman jatkaa maalilla. Rangers ja rankkarit tappio. Ja isoja voittoja. Yksi suurinumeroinen tappio myös tuolta. Lähdetään katsoa siinä mielessä nyt tilastoja, että mehän ollaan Tyynemeren 7 sijalla tällä hetkellä. Sharksi alle ei voida tippua, mutta eipä hirveästi voida tuosta enää noustakaan. 11 pistettä alkaa olla viivaa matkaa. Se on auttamatta liian paljon tässä vaiheessa pelejä enää. Vajaa parikymmentä jäljellä. Hyvin ei mee. Mutta meillä on tavana joukkoja, ketä me voidaan treidata tuossa deadlineilla vielä. Voitaisiin yrittää pitää mielessä tuolta Canucksia, Golden Knightsia ja Krakenia, Wildia, Valtsi, Blackhawksia, Maple Leafsia, Lightningia, Bruinsia, Hurricanesia, Penguinsia, Devilsia. Ihan siitä syystä, että saatais vaikka Corey Perille, Mike Hoffmanille, näille vanhoille konkareille jonkunnäköistä kunniakasta uraan päätöstä, mikäli alkaa urat olla pikkuhiljaa siinä. Pistepörssi Clayton Keller 65 pistettä, edelleen johtaa siellä meidän ainoana suvereenina pisteen tekijänä tällä hetkellä, niin Hissier 49 pistettä on vähän parantanut ehkä tahtia. Matias Matselli 42 pistettä, Dawson Mercer 42 pistettä. Jack Vinnie, no en mä tiedä onko se nyt nopeentanut vai hiastanut tahtia, mutta 38 pistettä. Ootukset oli ehkä kovemmat, mutta toki se on istunut tuossa poppareilla jonkun verran, niin ihan ok kausi kuitenkin. Gustav Forslund on vähän hyytynyt nyt kauan edetessä. Puksnevitsilläkin on tässä pitkä loukki alla. Saa nähdä, saadaanko miehestä mitään irti. Ja näköjään overallikin on puhunut 8-3 ammaksi tai silleen vaiheelle vetin isoa palakkaa tällä hetkellä. Peterkka pettymys, pulju, on vähän roikoteltu siellä täällä ja tuolla pieni pettymys. Lowry kolmosketjun täsmä iskua, se ei toiminut. Ehkä se nyt ei ollut Lowrysta niinkään kiinni vaan tästä joukkueesta. Nick Paulilla vielä pitkä soppari meidän kanssa ja miehellä on vähän jopa vaihtoarvoa. Ihan loistava alaketjujen pelaaja. En tiedä, mitä kaverin kanssa tehdään. Jeremy Poirier kans on aika pakkas meininkiinen kausi. Deandre Miller on kyllä ollut suuri pettymys varmasti tälle kautta. Toki joukkue on ollut paska ja Miller on joutunut aika paljon pelaamaan kolmosparissa. Joten no, ehkä se osaltaan selittää, mutta on kyllä rumat lukemat. Jos Millerillä on enemmän pakkasta kuin Calgaryssä talvella, niin kaikki on silloin helvetin huonosti. AHL mietin kanssa, että onko meillä siellä tulossa ketään kaverita, ketään nostella ehkä mahdollisesti ylös tulevaa, jossa Alex Nylander 37 pistettä 52 peli on paras pistemies tuolla, ei oikein säväytä, ei näytä, että siinä olisi Alex pelaamassa varsinaisesti divaria läpi. Korsta Helen olisi ollut kyllä pienellä vastuulla. 9 peliä pelannut, niihin 8 pistettä, onpa kumma. Pelletierre menetti aivan täysin itseluottamuksessa, kun joutui AHL 1.7 peliin. Siellä sitten maalivahit. Blomqvist pelannut siellä ihan kohtalaisen hyvillä statseilla. Poirier on ollut kanssa ihan hyvä kakkosmies. Ei tämä nyt mitenkään hääviltä näytä, mutta lähdetään viiviseen vaihtopäivään. Kyllä meillä paljon on tämmöstä vähän ylijämäpelaajaa. Perri on tietysti hieno mies, mutta lähdetään suorilta kauppaan tota vanhaa kartia poissa. Lowry siitä varmasti tulisi loistava. Kolmosketju äijä mihin vaan. Player-jengi, ja nyt tulee treiditarjosta sitten. Oho, okei, periaatteessa me voidaan kyllä tämä hyväksyä. Kyllä, Tierni, onko kukaan kiinnostunut Chris Tiernistä? No, kolmoskierrosta tarjoaa justiinsa nämä joukkueet, ketkä tais ollakin siinä playoff-viivalla. Laitetaan Tierni vaikka Rangersin, kun se oli nyt neljäntenä siinä omassa divisioonassa, niin sieltä voidaan vähän alempaa pikkiä sitten saada. Mike Hoffman, onko kiinnostuneita? Pistetään Hoffmania vaikka Bostoniin, kun ne on nyt ollut jokaisesta äijästä kiinnostuneita tähän mennessä. Peri. Missäs Peri ei vielä käynyt? Vegasissa, sinne niin.
Mutta kun vegaan sinnostelen kannua vaan. Pogollakin taitaa olla viimeinen sopimuskausi kyllä. Katsotaan, kuka on kiinnostunut Pogosta. Ei ole Pogosta kiinnostuneita, harmin paikka. Sen olisi voinut dumpata kanssa johonkin. Lipuskinesti pari kolmospikkiä olisi mahdollista saada. Hei ja tupla kolmoset vaikka Buffalolta. Noi. Maalivahit. Koitetaan Jake Allenin treidata, jos joku tarvii kakkosvahtia. Wildi, siitä saa parempi palautus takaisin. Vieläkö meillä jotakin on täällä kaupattavana? Pusnevits. Nyt on kyllä treidiarvo aivan nollassa. Eiköhän me tuttuun tappaa Pavel Pusnevits Floridaan laiteta. Painetaan tässä vaiheessa kaasua sen osalta. Me voitais jotakin nuoruutta yrittää tuo vielä sisälle, koska me ei nuilla ensi kesän pikeillä varsinaisesti hirveesti tehdä. Plekkiä treidas sitten ja Denton Matejuk sieltä lähti. Noin saatiin vielä loppuun yksi prospektipakki. Ja nyt voidaan hyvillä mielin sitten poistua viimeistä vaihtopäivästä. Katsotaan mitä täällä tapahtuu. Alex Holtz menee Minnesotaan. Devils saa siitä sitten Gustafsson ja Masse. Aika erikoinen siirto. Ja Winston matkaa Vegasiin. Ja hohoi, Vegasi laittaa ikinuore ja iki terveen Mark Stone sitten Seattlen päikseen. Antoni Honka olisi vappana. Top 4 pakki potentiaalia, toki pieni vaan. Periaatteessa miksipä ei voi me AHL ottaa Antoni pyörimään. Noin se trade deadline oli ja meni. Meillä on tämän kameran kanssa nyt ollut vähän ongelmia ja yritin sitä säätää. En tiedä, onko se näkynyt ollenkaan tässä videossa vai ei, mutta tämä nyt tulee muutenkin olemaan sen verran poikkeuksellinen video, että esimerkiksi telekkaripeli nyt skipataan tästä jaksosta, koska kaikki on menetetty. Sen olisi ehkä voinut pelata tuossa aikaisemmin, mutta kaikki on menetetty tähän mennessä. Meikäläinen on tullut tuossa joku aika sitten yövuorosta ja pitäisi lähteä nukkumaan, että kerkiää nukkua ennen seuraavaa yövuoroa ja näin päin pois. Joten simulaation kausi loppuu. Käydään nopeasti katsomaan meidän sopparit, koska meillä on pari jätkäillä loppuu. Dustin Wolf maalivahti. Ihan järkyttävää tuo pyynti. Me ei tulla ikinä maksamaan Dustin Wolfille noin paljon. Se ei näköjään edes halua jatkosopparia ja sen takia se pyytää niin paljon, mutta mehän pidetään sen löysässä hirressä ja se ei todellakaan ilmaiseksi ole kulkeutumassa mihinkään. Jeremy Swayman sitten taas saa minun puolesta jäädä tuolla hinnalla vielä pariksi vuodeksi pyörimään. Kun vaikka kakkosveskariksi, niin silti toi vajaa 5 miljoonaa ei ole paha tuon tason kaverista. Sitten, kelläs mulla loppuu soppari. Pogo. Se me voidaan katsoa kesällä, sillä ei ole kiire. Matseli ja Peterkka kerkiä molemmat vielä muuttaa mieltää. Peterkka ei pyö paljon ja sille voidaan tehdä ihan kohtalaisen pitkäkin lappu tuosta. Jos tarjotaan vaikka 2,9 seurasta 6 vuodesta, niin se voi olla todella ryöstö. Ja Matias Matseli pitäisi matukka haluaa 4,12. Ja haluaa muuten sitten rahaa, jos aletaan vielä tuosta vääntään. Koitetaan puottaa 4 ja 2 vuotta. Matseli saa vähän aikaa kattua, että haluaako jäädä, ja me saadaan kans 2 vuotta siihen sitten vähän niinku ihmeteltävää. Nyt katsotaan noin sopparit, ketkä tulee, ketkä ei, ja sitten hypätään suoraan kauan loppuun. Swayman jatkaa, Peterka jatkaa ja Matseli jatkaa. Kaikki jää. Ja nyt tosiaan yksi harvinainen kerta, kun pelipäivä jää välistä. Tämä ei tuu tavaksi, se on meikäläisen tyyli tehdä ja sitä haluan jatkaa aina hamaa tappiin saakka, mutta jatketaan me pikapuoliin. No niin, loppukausi takana ja kattokaa mitä tehtiin siitä, kun ruvettiin simuloimaan. Ihan pikkusen järjetön voittoputki tuohon heti alakuun. Pari kertaa kaettiin Arizona sen jälkeen pari kertaa. San Jose sitten Coloradoa. Vancouver ja San Jose ja Colorado. Sitten otettiin välitappio, voitto Predatorsista, välitappio, voitto Vegasista, voitto Anaheimista, tappio Seattlelle ja sitten vielä voitto Kingsista. Ja näin noustiin sitten viienneksi tuossa omassa divarissa. 6 pisteen päähän jäätin Golden Knightsissa. Varsinaisesti ei päästy lähellekään, mutta tavallaan positiivisessa sävytteinen loppukausi. Joukkue näytti sen, että tässä on potentiaalia. Meillä on helvetin mainio sauma nousta ensi kaudella taisteluun mukaan. Katsotaan pikaisesti pistepörssi. Kletto Keller 84 pistettä, Nico Hischier 65
Jack Quinni hienosti 63 nousu, Matias Mazzelli 62, loistavan kirjoitti Mazzellikin tuosta jatkosopimuksen jälkeen, Dawson Mercer 52 pistettä, Forsling 48, sitten Peter Kapuljua voi pitää vähän täällä vielä epäonnistuneena, Connor Cherry on miettinyt jo oikeastaan 3 kautta, että nostanko tuohon kokoonpanoon, 39 peliä, 28 pistettä, mieletön loppukausi Connor Cherrylle ja varmasti on jatkoa luvassa. Muutenkin pisteet sitten kuitenkin ihan kohtalaisen hyvin lähti, totta kai Heleniuskin pääsi lopussa vielä kentälle tuonne sinne 0+1, mutta kuitenkin vähän pelejä Heleniuksen pojallekin alle, veskaritilastot, Dusty Wolf otti ykköspaikan sitten tuosta Sveimältä kuitenkin loppukauteen, vaikka Sveimäni olikin sitten terveenä. Ihan kohtalaisen ok statsia molemmilla, alle 3 päästetyt maalit ja kuitenkin niin sysipaska alkukausi, että ei voi kyllä veskareita osoittaa paljon sormella. Maalivahtitilastossa Martin Jones, ketä yritettiin hankkia täällä hulluilla statseilla. 38 voittoa, 7-0 peliä ja torjuntaprosentti 91.7. Rantapalo Jones aikaa lähellä kiinni tuossa Vesina Trofissa. Tietysti haastajia löytyy Vasiljevski ja Sesterkin ja Demkoa ehkä. Pakkien pistepörssin nopea vilkaus vaan. Kelmakar 97 pistettä, Queen Hughes 89 ja muut tulee kaukaa perästä. Ja sitten kaikki kenttäpelaat vielä. Kirill Kaprizov voittaa 111 pistettä. Nyt on jännittävänä kesäkaulat. Saako Wildin raavittua jatkosopimuksen aikaan, koska rahaa tämä venäläismies ainakin pyytää, ja se mikä meillä on hyvä puoli, niin meillä on ihan helvetisti sitä käyttämättä, joten me kyllä isketään Kirillin kiinni isolla rahalla, mikäli se vapaaksi putoaa. Sitten Sipa, Bedard, Robertson, Panarin seuraavat ja maalipörssin voittaa Auston Matthews 57 täppää. Ovechkin sitten hyvänä kakkosena siellä vielä kyllä kahdella maalilla. Ja Robertson heti perässä 51 maalia. Näyttää siltä, että omistaja haluaa edelleenkin jatkaa meidän kanssa, vaikka vähän heikosti on mennyt. 20 loppuun myyty areena ei taaskaan onnistunut. Kuitenkin 18 kotivoittoa tuon loppukauden ansiosta meni tuubiin. Sitten vielä playeriparit. Chicago, Colorado, Chicagolta pitkästä aikaa nousu pudotuspeleihin ja heti kova otatus siinä. Mehän edellisessä TV-pelissä pelattiin Chicagoa vastaan ja näytettiin kyllä sieltä se haavoittuva piste. Minusta pelaa Vegasia vastaan. Molempiin joukkueeseen pistettiin vähän kokemusta meidän rosterista. Semmosia vähän pienemmän roolin kaverit, jotka voi olla isoja pelaajia playereissa. Jännä nähdä, miten siellä käy. Seattle Oilers on sitten seuraava pari. Siinä on kyllä kaksi vähän hajutonta ja maatonta porukkaa vastakkain. Kolmantena sitten Dallas vielä vetelee ehkä tolla korella viimeisiä, tai en mä tiedä, kyllähän siellä nuori joukkue tietysti on takana, mutta jotenkin tuntuu, että palakkakatto alkaa olla siellä esteenä. Vancouver sitten nuoruuden innolla pyyhkäsee tuohon vastaan, ja sieltä varmasti herkullinen sarja saa. Yläpuolelta Penguins Rangers, jopa aika legendaarinen sarja tästä 2010-luvulta. Varsinkin siellä Rangersilta hyvä nousu vielä tuosta loppukaudesta mukaan playoffeihin. Ja Penguins totta kai siellä edelleen Crosby ja Malkinin johdolla elättelee toiveita vielä yhdestä kannusta. Sitten Carolina Buffalo, joko on Carolinan vuoro voittaa mestaruushaastajana. Nuorikas, raikas Buffalo, mielenkiintoinen pari sekin. Sitten Tampa, Boston, kaksi kestomenestyjää pitkältä ajalta. Ei oikein sen ihmeellisempää. Ja sitten viimeisenä, mutta ei suinkaan vähäisempänä, kanadalaispari. On mutta itse asiassa ainut kanadalaispari. Toronto, Montreal. Siinä on historia havina ja loistava ottelusarja sieltäkin tulossa. Lopun kaiken nähdään sitten seuraavassa jaksossa, miten playerissa on käynyt. Pudotuspelin suosikki näköjään Toronto Maple Leafs. En tiedä, voittiko ne sitten koko paskan, mutta oli miten oli. Me jatketaan ensi videossa. Toivottavasti tykkäsit, vaikka oli vähän poikkeuksellinen jakso, ja heitä sen kunniaksi peukkua ylös tai alas, tai ihan miltä itsestä tällä hetkellä tuntuu. Myös totta kai tilatkaa kanava ja jättäkää kommenttia meidän siirto täyteisestä jaksosta. Se on minusta. Kiitos ja...